Eli Urmas Armas Viilung, Saarenmaa Eesti. Kyllä, kyllä. Kuule, doktor, mä miettisin, onko sulla tässä yhtä ylimääräistä pöytälaatikko? Kuinka niin? Kyllä katsoo, kun mulla omat pöytälaatikot on aivan täynnä suomalaisia firmoja. Noniin. Niin mä ajattelin, että jos mä laajentasin tänne päin. Ei, kuule Urmas, meidän on pakko mennä asiaan. Nimittäin mä tutkin tätä sun sydänkäyrää, joka otettiin heti sun tyräleikkauksen jälkeen. Ja mulla on alkanut tässä... Mikä on Urmas hauskaa? Tyrä. Tyrä. Se on eestin kielellä. Miesten alapää pallittimet. Yritetäänkö kuitenkin pysyä asiassa? Kyllä. Takaisin sun käyrä. Kyllä, juuri näin. Mä tutkin tätä käyrää ja tää ei näytä ihan normaalilta. Et jos sä itsekin katot tästä näin, niin tää alkaa täysin normaalisti, mutta sitten sun sydänkäyrä on piirtynyt ALV. Että osaisit sanoa, että mistä tää johtuu? Joo, mulla alvi on paljon pumputtimen päällä. Kyllä, alvi pitää maksaa aina. Muuten verottaja, se laittaa myrsky. Eikä teillä on siis stressiä. Juu, miten te Urmas nukutte? Huonosti. Mä näin paljon painiaismaisia unia. Painiaisia. Juu, kyllä. No, kyllä. Niin. Esimerkiksi viime yö niin. Mä näin sellainen kummamallin painiainen, että siinä oli unessa sekoittunut työasia ja seikkailuuni. Ketäs siellä seikkaili? No, alvi ja pikkuoravat. Ne laittoi mun unen aivan hullun malli. Kyllä. Minkä te arvioitte aiheuttavan tätä ylimääräistä stressiä? Mulla on yksi asiakas. Se on kuin tällainen liukuportaat suomalaiselle Tallikin kotituloterminaalissa. Eli millainen? Hyvin haastava. Kyllä. Okei. Okay. Kyllä. Mä en oikein voi sanoa tämän asiakkaan nimi. Mutta sanotaan vaikka, että Donald Trumpi. No. Niin just, tässä on tosi vaikea arvata, että kenestä on nyt kysymys sitten. No, salapitovelvollisuus, juuri niin, näin. Juuri näin. Vähän. No, mutta mä sanoisin silleen, että kuule trolle. Trolle? Trolle. Näin. Meillä on se veljellisen, ne katsoi sen nimitys, moilla moisin millä. Ja mä sanoin, että kuule trolle, että vaikka sä menee maksullisen naisen kanssa samaan hotellihuoneeseen, sun täytyy muistaa yksi asia. Alvi pitää maksaa aina. Muuten verottaja, se laittaa myrsky. Se on hyvä tietää. Kiitos Urmas.